pistetään vähän marssimusiikkia, sitten yleisö vaan kovasti käsiä yhteen ja toivotaan nämä upeat voimistelijat estradille. Tervetuloa! Voimisteluseura Keski-Uusimaan puolesta toivotan teidät oikein lämpimästi tervetuloa tänne Tuusulaan seuran järjestämiin Suomen mestaruuskilpailuihin. Voimisteluseura Keski-Uusimaa täytti tänä vuonna 20 vuotta ja nuoresta iästään huolimatta seurassa voimistelee jo 1100 voimistelijaa. On ilo juhlia seuran 20-vuotisjuhlaa näin SM-kisojen merkeissä. Toivotan kaikille oikein nautinnollista kilpailua. Toivon voimistelijoille onnea ja menestystä. Kiitos ja pitäkää hieno voimistelupäivä tänään. Kiitoksia Pirkko. Seuraavaksi esitellään sitten voimistelijat seuroittain. Aloitetaan tuolta naisten puolelta. Siellä Suomen taitovoimisteluklubi. Kuopion reippaan voimistelijat. Oulun Pyrintö. Turun Pyrkivä. Tampereen Sisu. Espoon Telinen Taiturit. Turun Urheiluliitto. Tampereen voimistelijat. Kieppi. Sekä Jyväskylän voimistelijat. Käynnistettyä kilpailu siellä ensimmäisenä STVK:n Lilian Langis Schürt.
Näin nopeasti naisten permannolla. Saaga Airisto. Aivan varmasti päästään myöskin neljottelun mitallista. Tervetuloa Vilma Malin. We'll be right back.
Anomali. Tänkällä nähdään pienen epäonnistumisen jälkeen kohta suoritusta jatkava viime vuoden juniorien Suomen mestari Robert. Kierros päätökseen miesten puolella vielä muutama suoritus jäljellä. Terminalla nähtiin juuri Tampereen sisuna Patrick Palmroth.
päästiin näiden tasona ja puolilla Leenonin murto. Hän on siis viime vuonna käynnistänyt neljä ottelua. Upea suoritus Leenonin. Suorituksensa näytti Espanjalin päätöpäivän Franskaan. Ja vuorossa seuraavaksi Oskar Kirmes, eli miesten puolella Jouni Suuranen, Aapo Stenfors, Sanderi Muhonen sekä Lasse Hytönen. Näisten puolella, näillä puolella vuoroa odottaa Kiepin Siiri Saukkonen. Miesten kuusiottelun Suomen mestari Oskar Kirmes. Thank you.
näin nopeasti. Henkalla Elias Koski. Näiden puolella vuoroa odottaa minuvuoden junioreiden hopeamitalistin nelinottelusta Iida-Maria Vänni. Hänet nähdään tänään myös ainoastaan kahdella telineellä nojapuilla sekä puolella. Nyt Iida-Maria Vänni siis eri taso nojapuilla. Niiden puolella perinnolle Jyväskylän varsinainen Joa Sillanpää.
mahtavaa Aatais-Ukrainasarjan hyvät jäsenet, Hanna Eetu-Lahti. Näin, hyvät naiset ja herrat, Sani Mäkelä. Todella upea päätös omalle kilpailulleen SEVA Sani Mäkelä. Todella vaikea oli myös tuo hänen permantosarjansa. Siellä nähtiin muun muassa tuplavoltti koko kiertäjänä ja näitä ei Suomessa naisten permannolla hyvin montaa nähdä. Thank you.
Permanolla, Isabella A. Black. Kilpailussa samalla Isabella Alplaa. Niistä puolella Regillä. Seuraavaksi vuorossa Oulun Tyrinön. Permanolle Lilian Lagenschöld.
miesten puolella hypyssään. Siinä vuorolla odottaa viime vuoden 6-ottelun pronssimitalisti Espoon kuningattaren Frans Kaar. Naisten puolella taas oman kilpailussa tulee päättämään yksi tämän neljäottelun mitallisuosikeista Enni Kettunen. Päättää Enni Kettunen oman kilpailunsa. Tämän palkintojen jaon jälkeen sitten juniorit valtaavat tämän areenan ja aloittavat täällä telinekokeilun. Nimittäin junioreilla tullaan näkemään telinekohtaiset finaalit tänään kello 16.30. Suomen huippu, naisten ja poikisten. Suomen mestareiden ja mitallisteja. Palkinnot meillä jakaa tänään. Mitallit jakaa vapaa-aikapalveluiden päällikkö Risto Kanerva. Tavarapalkinnot jakaa VSKU:n puheenjohtaja Jaakko Sylvin. Yleisö voi tässä hyvin lämmitellä noita käsiä samalla. Ja kiertopalkinnot meillä jakaa sitten Jonna Salonen, naisten telinevoimistelun lajiryhmän puheenjohtaja. Sekä Jani Tanskanen, miesten lajipäällikkö, sekä olympiakomitean taitolajien lajiryhmän vastaava. Mutta lähdetään palkintojen joissa saman tien liikkeelle, koska niitähän kaikki tässä nyt odotellaan kuumeisesti. Naisten puolella pronssia tänään pisteellä 48.050. Suomen taitovoimisteluklubin Sani Mäkelä. Hän kilpailee ensimmäistä vuottaan naisissa ja viime vuonna hän oli junioreiden kilpailussa neljottelussa myöskin silloin palkintosijoilla. Ja naisten puolella hopeaa tänä vuonna on
8.500, samasta seurasta Suomen taitovoimisteluklubi, Enni Kettunen. Myös Enni kilpailee tänä vuonna ensimmäistä kertaa naisissa. Viime vuonna hän on myös ollut juniorikilpailija. Suomen mestari puuttuu sieltä vielä. Pisteillä 48.850. Hän on Turun Urheiluliiton Helmi Murto. Ja näin ollaan saatu naisten telinevoimistelussa uusi Suomen mestari. Viime vuonnahan Helmi oli pronssilla ja tänään sitten tuonne korkeimmalle korokkeelle Suomen mestariksi. Jos saataisiin vielä Helmin valmentaja sinne mukaan, eli Jenny Cruz vielä sinne myöskin ottamaan valmentajaa palkinto vastaan. Tässä naisten puolella me jaamme vielä myös yhden palkinnon, tällainen Prize for Elegance-palkinto. Eli naisten telinevoimistelun tuomarit ovat äänestäneet ja tässä tulee perustelut, kuka tämän palkinnon tänä vuonna voittaa. Eli permanton ja puomi esiintyminen oli linjakasta, omaperäistä, kaunista ja koskettavaa. Ennen kaikkea voimistelijan oma itse tekemä koreografia oli tuomareiden mieleen ja tuomarit kiittävätkin tästä upeasta kokemuksesta. Ja tämän Prize for Elegance-palkinnon voittaa Jyväskylän voimistelijoiden Joanna Wallinheimo. Palkinnon tulee jakamaan Euroopan voimisteluliiton UEG:n jäsen Marja Räisinen ja Joannalle palkinnoksi pääsponsorin Gymnastikan lahjoittama lahjakortti. Tuo taiteellisuushan on naisten telinevoimistelussa todella tärkeä osa ja tästä palkinnoksi siis Prize for Elegance Joanna Wallinheimo. Annetaan hei oikein kovat aplodit vielä näille upeille naistelinevoimistelijoille. Tässä näette Suomen parhaimmistoon, mitä naiset ja herrat. Suomen mestarina Helmi Murto. Jatketaan palkintojen jakoa miesten puolella. Siellä tänä vuonna pronssia. Kello 16.30 tällä areenalla kilpaillaan jälleen, kun juniorit ottavat haltuun tämän estradin. Huomenna myös nähdään sitten naisten ja miesten osalta vielä lisää kamppailuja Suomen mestaruuksissa, kun käydään ottelinen finaali. Mitä olisit siis sinne kuvattavaksi muille koulutuksille?